sinisen. Hurrikaani Loimaa Tutovolle. Mestaruusliigakamppailu tauonnut kotijoukkueelle 3-1. Lehtitilaisuus paikalla. Tällä hetkellä vieraista William Grofier ja Olli Kuoksa, kotijoukkueesta Miro Leinonen ja eiköhän tuolta niskakankaan Jani Loikin paikalle. Jaha kerkii, aloitetaan pelaajista. William, aika lennokasta hyökkäämistä tänään teikäläisiltä, mutta koko joukkueella oli hetkittäin aika vaikeatakin pelissä. Joo, kyllä. Vastustaja pelasi sitkeästi ja ehkä noin siihen hävittiin, että härsittiin vastaan tuossa vähän liikaa. Ja sitten lopussa ratkaisutilanteessa niin ei ihan maltettu pelata sille järkevästi, niin siihen summasta. Mutta oma peli, tuntuiko hyvältä? Näytti ainakin hyvältä. Joo, tuntui ihan hyvältä taas. Teillä on kova kamppailu viimeisestä pudotuspelipaikasta käynnissä. Mitkä on ne asiat, mitä pitää parantaa sun mielestä, että se tirtuu? No varmaan, en mä tiedä, varmaan just toi, että joukkue ei tehdä liikaa virheitä, että on kärsivällisesti niin sillä tavalla. Onko Viljamilta kysymyksiä? Ei ole. Kiitetään ja jatketaan Miron kanssa. Noin. Miro, se oli suhteellisen hyvä esitys koko joukkueelta. Kolmas erä meni vähän ohitte. Ehkä syöttäminen sinne heikkeytyi kollektiivisesti pikkasen, mutta sä johdit tuolta syöttiä takaa sitä tulitusta tänään ja se toi voiton. Joo, mitä 12 S, niin se on neljä erää hyvä koko joukkueelta. Niin, siinä kolmensa erässä vähän pääsotin lipsumaan, mutta sitten neljäntä niin parannettiin huomattavasti. Meillä on tuo keskipelaajien kilpailutilanne äärimmäisen kova. Ja tänään oli sitten sun vuoro tulla pelille ja ei sitä kauheasti näyttävämmin voi tehdä. Miltä se kilpailutilanne tuntuu? No kyllä mä oon ainakin tykännyt siitä, että treenissä saa ihan kunnolla tehdä töitä, että pääsee kentälle. Sitten kun pääsee kentälle, niin tarvii olla kautta hyviä, että siellä on seuraavassa sitkissä. Mä oon ainakin tykännyt. Onko sun kohdalla tullut jotain muutoksia, kun valmentaja on ollut tuossa eri kaverin kuukauden päivät nyt, niin onko jotakin merkittäviä juttuja, mikä on Virosta paremman lentopalloille tämän aikana? No, mä nyt tiedän, ei mitään varmaan ihmeellistä, varmaan vähän koitettu monipuolista hyökkäyspeliä ehkä vähän enemmän, mutta ei mitään sen kummoisempaa. Ensi viikonloppuna, kun viikonloppu ajatit varmaan, että kahta peliä sinne lähdetään pelaamaan, miltä tuntuu pelaajan näkökulmasta tuommoinen, kun on tarjolla jotakin semmoista, mikä ehkä jää loppuelämäksi mieleen? No, ne on aina hienoja pelejä. Itse pari vuotta sitten oli ensimmäiset pelit oli just siellä, niin se on aina kiva pelata tuollaisia pelejä. Vähän enemmän taas panosta, niin on mukavia. Kiitos Miro, ja onko Mirolta jollain muuta kysyttävää? Ei. Kiitos, ei muuta kuin suihkuun ja lauantajilla viettoon. Olli, tänään Hurrikaani Loimaa oli parempi ja sitä meillä tulostaulukin on. Missä Luto jäi tänään jälkeen? No kyllä Hurrikaani omalla raikkaalla syötöllä ajoi meidän tahtaalle tuossa kahdessa erässä ja sitten niitä palloja, mitä saatiin hyökkääntyä toiselle puolelle, niin Hurrikaani kyllä puolusteli hyvin ja Santeri valitsi hyvät hyökkäjät. Oltiin kyllä vastaantulijoita kaksi erää. Liikaa deadballoja, kuolleita palloja vastaanotossa. Se vähän lavannutti sitä kaikkia peliä, mutta sitten tietenkin yleensä käykin niin, että se syöttö ei kestä ihan semmoisenaan koko peliä ja ehkä sitä kautta päästiin sitten mukavaan. Kyllä vähän erinäinen kysymys, mutta niin tällä viikolla julkaistiin Olli Kuoksan sopimus ensi kaudeksi. Oliko sulla perhosia Pattassa henkilökohtaisella tasolla, että nyt tullaan niin ensi kauden työpaikalle, vai oliko ammattimainen fokus 100% tässä läsnä, vai karkasiko ajatus yhtään? Mulla on aina pelipäivänä perhosperhe Pattassa, mutta kyllähän toi peli jännittää aina
tietenkin oikeastaan koin ihan mukavana asiana tulla tänne ja ei ne ainakaan vielä huutanut pois. Vielä nimenomaan. En kysy vielä ensi kaudesta, mutta kysyn loppukaudesta, kun kuviot on niin selvillä ensi kaudeksi. Oma työ ton joukkueen kanssa jatkuu tietysti, mutta meneekö vapaa-aika sitten jo Hurrikaanin pelejä ekstra tarkkaan kattoessa vai onko sulla jotain suunnitelmaa silloin ehkä olemassa? No ei Lentiscoachilla ole koskaan vapaa-aikaa, mutta töitä tehdään tämän joukkueen kanssa niin kuin aina ennenkin ja niin kuin sanoin tuohon TV-senkin, niin aina jos on sopimus seuraavaksi vuodeksi, niin on rakennettu jo seuraavan kauden joukkue. Nyt se on vain toinen joukkue, ettei se muuta asioita mitenkään. Ja se mikä on hyvä, niin asiat on kaikille selviä, niin ei tarvi salassa tehdä mitään ja kaikki on selvä. Onko Ollilta kysyttävää? On aina pitkään, vai saako? Kysy vaan sieltä suoraan. Sä olit monta vuotta että saa. Eikö siellä pelit loppunut nyt? En tiedä, mitä tuntemuksia harmittaa mua ainakin. Rahat maksamatta. Niin, en enää mielellään niitä ala kommentoimaan. Voi harmittaa, niin tulee mennä, joo. Totta kai aina harmittaa, jos lentopallosta tippuu joukkueelta, niin ei se hyvä juttu. Ei mitään, me nähdään täällä tuo tulee toisen kerran vielä liikuntahalliin. Jatketaan Janin kanssa. Olavi. Ihan niin hyvin ei mennyt Anssin kanssa ne neuvottelut. Kato tuolta vähän kauempaa. Hyvä. Vieläkö? Ei nyt ole käsi enää. Jani. Onnea Jani voitosta. Hieno. Raikas Hurrikaan nähtiin tänään ja virheitä pelkäämätön ja se toi tuloksen. Oliko tämän päivän teema vai mikä oli? No tiedettiin, että Tuto hyökkää hyvin silloin kun pallon kupissa, niin pyrittiin pistää syöttöä hyvin painetta ja kaksi erää niin toimi erittäin hyvin. Että tietyllä tavalla ne erät voitettiin kyllä sen syötön avulla. Että sitten kolmanteen erään, sitten kun ei saatu sitä painetta, niin siinä ehkä vähän torjuntapuolustus vähän nukku. Että se oli oikeastaan tässä pelissä ainut, missä niin kuin jäi selkeästi parantamisen varaa. Aika moni keltanuttu kävi tänään kentällä. Ainoa, jotka meillä ei tainnut käydä, oli Nohteri ja Dartsas. Ja Kristerski oli kuitenkin jo pistänyt pelipuvun päälle. Osaatko sanoa, missä Kristerssin kanssa mennään? Niin paluaikataulun suhteet, onko ehkä jopa viikonloppuna tulessa? Hyvässä aikataulussa. Selvä. Niin, mikä on sun ajatukset? Varmaan aika innostuneen mieli ensi viikonloppuun. Joo, me ollaan saatu hyvin nyt peli rullaamaan ja siellä on usealla pelipaikalla useita onnistujia. Niin se helpottaa tietyllä tavalla myös vaikeuttaa mun homma, että ketä ukkoja sinne laittaa ruutuun. Varsinkin toi keskiosaston. Täytyy varmaan noppaa heitä, en tiedä. Niin tai kysyä vaikka Facebookissa katsoa, niin ne tietää aika hyvin. Joo, sieltä tulee kanssa hyvin. Onko Jannilta kysyttävä? Jaakolla. Tämä nyt vaan kiinnostaa aina, kun joku poikkeaa niin valtasiakasta. Tämä B1-tilanne on -10. Onko mitään ajatusta siihen, mistä se johtuu? Meillä on oikeastaan nyt B1 ollut aika hyvä, että meillä on Muukkonen siellä nelosessa. Voisin sanoa, että siellä on tosi monta peliä, että se on kulkenut, mutta tänään ehkä teki sitten sekin, että tyypillisesti Santeri on syöttänyt sen lähemmäs 15-20 syöttöä pelissä ja tänään tuli pelkästään 10, että siellä on osittain myös vastustajan hyvyyttä, että siellä on pallo ollut kupissa ja pallo on kuollut aika hyvin. Mikä on B1? Se olisi toisen erään putti, eikö kolmannen erään putti, niin siinä tulisi. Okei. Jos ei muuta, niin Rämö painaa stopin kamerasta ja tuuttaa sen tuonne julkisuuteen ja me jatketaan täällä liikuntahallissa puolitoista viikon päästä. Kiitos.